aamu liikkeelle kuvaussuunnittelulla ja meininki alkoi olla vähän jo gonahtanut. Pidettiin kanssa nopea palaveri vielä asiakkaan kanssa, että päivän kuvaukset menee suunnitellusti. Pientä dokumentointia reissaamisesta. Mutta tässä saavuttiinkin jo päivän asiakkaan tiluksille, eli Levi Panorama ja Levi Summiti. Tehtiin heille drone-kuvaus, jota heti kärkeen otimme meidän pienemmän dronen pikku tiedustelulennolle katsoa vähän mikä sää ja miltä tilukset näyttää ilmasta käsin. Ja tässä parit kuvat tiedusteluista. Sen jälkeen lähdettiin kuvaamaan vähän B-roll-materiaalia luonnosta, jonka jälkeen kuvasin vähän drone-materiaalia lisää, kun aurinko oli alkanut laskemaan jo paremmin. Aika hyvät toimistonäkymät. Kuvausten jälkeen akut laturiin ja gondolilla Levin keskustaa syömään. Tää kombo kyllä kuvauspäivän jälkeen maistui oikein hyvältä. Ruoan jälkeen käytiin saunomassa vielä asiakkaan tiloissa ja oli sen aikana kyllä ihan mahtavat revontulet. Ja niitä oli pakko päästä totta kai kuvaamaan saunankin jälkeen. Ja tästä drone-videosta tuli kyllä ihan uskomaton. Kuvattiin vielä nopeasti pimeässä muita asiakkaan tuotteita. Joka illan pakolliset somepostaukset, iltapala ja unille.